Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Veikkausliigan kamppailu Ilveksen ja FC Hongan välillä päättyy vierasjoukkueen 1-0 voittoon. Tiukkaa vääntöä ja siellä oli myöskin viimeisen sekunnin Timothy Murrayn game saver torjunta. Eli Ilves oli kyllä loppuun asti tasoituksessa kiinni. Päästetään pidemmittä puhetta Hongan päävalmentaja Vesa Vasenäen. Miten koit ottelu? Vähän samanlaisia elementtejä kuin viimeksi täällä, että aluksi ollaan hyvin mukana pelissä ja ei ehkä nyt saatu niin paljon maalipaikkoja luotua, että Ilves oli, tai puolusti paremmin, ja, mutta saatiin sitten kumminkin se yksi erikoistilanne maali, mikä varsinkin näissä syksypeleissä on tosi tärkeää, saa sen edun sitä kautta siinä pelissä. Sitten toivon paljon me jouduttiin puolustuskannalle enemmän, ei saatu niin paljon pitkiä hyökkäyksiä tai ei saatu kontrolloitu peliä sitä kautta, mutta oltiin sitten tarpeeksi hyviä puolustamaan kriittisiä alueita tällä kertaa, että meillä on ollut syvää ongelmia aikaisemmin ja totta kai se ei ole ihan virheetöntä ja siellä on varmaan muutama paikka Ilveksellekin ja totta kai haastava, erittäin haastava Tammella ottaa 3 pistettä, niin olen erittäin ylpeä joukkueen suorituksista nimenomaan joukkueena ja siitä pystyttiin puolustamaan nollapeli täältä, se on iso juttu meille. Kunnioitus olkoon Hongalle. Totta kai tärkeä pisteet. Ensimmäinen jakso oltiin vähän niin passiivisia. Tiedettiin kyllä, miten Honka tulee ja miten oma puolustusmuoto ja pressi rakennettu, mutta ei uskallettu olla tarpeeksi rohkeita siinä, vaan vähän odoteltiin ja sitten oltiin pienellä viiveellä mukana ja sen takia Honka teki palloa pitkin aikana. Toinen jakso, aika selkeä parannus. Alettiin voittaa niitä ykköspalloja. Mun mielestä esimerkiksi Mikael Almeen tuli tosi hyvin pelin mukaan, monta hyvää katkoa. Ja ei vaan riittänyt evää tänään. Paikkoja oli hyvä taistelu, mutta ei auta mitään. Kiitos Jarkko Viss. Ja sitten onko lehdistöllä kysymyksiä? Sorry, toi maali, niin ensinnäkin teittekö te jotain sinne väärin vai tekis kaveri vaan hyviä? Toinen kysymys, miksi ei teillä toppamiestä tai miehiä? Takatolpan miestä ei ole ollut mun aikana kertaakaan meidän peleissä, että jos osaa sitten puskea ja olisi kaukana, mutta kaverin tein ihan samanlaisen maalin aikaisemminkin, tiedetään mistä tulee blokki ja tiedetään mihin pallo tulee ja tiedetään mistä tulee pusku. Sellainen klassinen alistutaan siihen blokkiin eikä päästä hyökkään palloon, eli vähän sellaista kokemattomuutta vielä ja pitäisi laittaa puomi eteen ja hyökätä palloon, mutta jonain päivänä vielä. Hienosti tehty maa, enkä ole ensimmäinen tullut. Vesa, muutama sana tuota teidän veskarista ja sitten Ivanovista. Tänään nousi vahvasti esiin ja on muillakin. No Tim on tietenkin toinen meidän pelaavista maalivahdeista. Oli viime vuonna isossa roolissa loppukaudesta tunnusti. On ollut tänä vuonna välillä se aloittava maalivahti ja välillä ollaan menty taleskelle tai tasata pari siinä. Ja nyt oli tiimin vuoro. Davorilla on ollut vähän vaivaa siinä myös sen takia, mutta hoitanut nyt hommansa sitten niin kuin pitääkin silloin kun saumassa on. Ja Ivanovista, niin ei mikään nuori, mutta kumminkin kokematon tällä tasolla, joutunut kasvaa aika paljon ihmisenä ja urheilijana tässä mun melkein kahden vuoden aikana ja on lähtenyt siihen leikkiin mukaan ja siellä on tiettyä osaamista, mitä pystytään koko ajan hyödyntämään, varsinkin pallollisessa vaiheessa ja myös se pikkuhiljaa se puolustaminen sieltä paranee kanssa. Ja on osoittanut sen, että pystyy veikkausliigatasolla pelaamaan ja toivottavasti kun suunta jatkuu tämän suuntaisen, että pystyttäisiin auttaa rovaa Euroopan painissa kaikki peli, että pystyisi sinne liigan vielä kärkitoppareiden joukkoon nousemaan tässä muutamassa vuodessa sen aikana. Vesa, lisää kysymyksiä? Jos ei, niin kiitos tästä. Kiitos Jallu, että tsemppi jatkoa. Päästäkää loppuun. Mitä? Joo, ei mitään.